Vietnamiin lähdössä, että kun minä eläkkeellä, niin lähdetään Vietnamiin. Niin tuli semmoinen hirveän outo olo ja olin menossa sitten syömään jo ystävän kanssa. Hän kysyi, että miten te varasitte Vietnamin lentoliput. Niin minä sitten, en minä tiedä, kun mulla mieshän mulla varaa, meillä varaa kaikki. Ikään kuunaan ei varaa mitään. Ikään varaa. Se on aina ollut kyllä minun homma, koska siinähän on se luottokortti, kenen luottokortti on pannut. No ei, ehkä me voi tehdä. Mutta silloin mä ajattelin, että tämä ei ole mikään vakava, että tämä johtuu nyt vain siitä, että kun mulla on hirveän huono se ajoasento, kun minä ajoin sillä pyörällä, niin me tunsin jotenkin tavallaan tämmöinen verenkiertohäiriö. Ja enkä sitten mennyt silloin lääkäriin jälkeen, että ehkä olisi pitänyt. Mutta että nämä kaksi olisivat semmoista, että itse tietää, mikä hätä siitä tulee ja miltä se voi tuntua. Niin se ehkä on semmoinen, joka minua sitten niin tässä aivoterveydessäkin on, että miksi niin täälläkin haluan olla, niin jotenkin ajattelen, että haluaa kannustaa kaikkia ihmisiä kiinnostumaan näistä asioista. Koska semmoinen, mikä itsellä on sitten alkanut joskus vaivata, muistan jo silloin koulupsykologi aikana, mulla vaivasi sellainen asia, että kun oli semmoisia lapsia, jotka joilla ei mennyt tietenkään kaikki ihan hyvin, jos ne oli kerran psykologilla. Ja sitten kun vaikka niillä oli matikassa vaikeutta. Ja ne oli selvästi aivan älyttömän laiskoja ajattelijoita. Että kun yritti, niin sanoi, että no mietipä näin, ei. Ja sitten kun puhui äiti ja isän kanssa, ne sanoi, että no ei sillä väliä, meillä on kaikki ollut suvussa huonoja. Ei vitsi, ei tuommoista ole. Että se on perslihaksista kiinni se matikkakin, että jaksaa istua ja lukea ja tehdä niitä tehtäviä. Mutta että kauhean pienestä lapsetkin alkaa omaksua. Sanotaan, että kolmannella luokalla lapset tietää ihan hyvin, onko ne koulussa huonompia vai parhaita. Ja kun ne ottaa sen aseman, niin ne vain alkaa uskoa siihen. Ja samoin tekee vanhemmat ja mulla on oma kokemus siitä oman pojan kohdalta, joka se sai koulussa semmoisen seiskoja. Minustahan se oli ihan hyödyllä. Ihan samanlainen kuin minullakin. Mä olen aina saanut seiskoja. Me ei ymmärtänyt sitä sen kummempaa. Ja tuplannut koulussa ja niin kuin Kittilässä oli tapana. Silloin jos hellusti, niin tuplas. Ihan se meni. Jos. Niin. Sitten kun menin koulupsykologiksi, aloin nähdä, että minkälaisia todistuksia sen ajan lapsilla oli. Ja huomasin hyvänen aika, että ne, jotka saa seiskoja, niin on oikeasti aika heikkoja. Heikompia kuin minä luulin, että niillä on suurempia vaikeuksia siinä. Ja aloin sitten oman pojan kanssa tehdä hirveästi töitä. Otettiin musta, laittiin fläppitaulu kotiin ja hänen kanssa lukea. Ja sitten mä huomasin, että tällähän on ihan selkeä semmoinen, jos ei luki häiriö, niin paljon vaikeuksia siinä. Ja hän aina sanoi, että miksi et ala opettajaksi, tule sivuopettajaksi, että selittäisit. Ja siitä se sitten, hänellä, onneksi se meni ohi, tai hän pääsi siihen koulunkäyntiin. Kerran oli biologian koe ja minä hänelle sanoin, että nyt luetaan yhdessä niin paljon, että saa kiitettävän. Ja mulla pelotti hirveästi, että menen tuommoista nyt sanomaan. Mutta sitten luettiin sitä ja se oli tullut tosi innostunut siitä että se ajatuksesta ja sai sitten kiitettävän. Ja se oli sitten. Tällä hetkellä on diplomi sinä töissä ihan, kai sillä menee ihan kivasti. Mutta että tämä on mulla se ajatus, että kun ikäänkin tulee, että ei laiskistuisi. Että ei kauheasti laiskistuisi niin kuin näissä asioissa. Ja annan tämän lapun teille sitten, mutta aloitetaanpa siitä, että me ekaksi kysyin, että kenellä teillä on hyvä muisti? Aina ollut. Ennen ollut. Numeromuisti. Joo. Niitä on erilaisia muistia. Kaikki puhelinnumerotkin ennen muistettu. Ja aina sanon, että muistaminenhan on myös työtä. Että tavallaan kauhean helpoksi alkaa sanomaan, että en muista, vaikka niin on nimet. Niin, sehän on kyllä semmoinen, että toiset niin jaksaa
jaksaa vääntää ja miettiä päivätolkulla, että sen nimen on tultava sieltä. Ja sitten opettelee sitä nimeä, että nyt tätä nimeä minä ikinä unohda. Mutta toki sitten tulee semmoisia sairauksia ja tulee muuta vanhenemista, että totta kai niin alkaa hän vähän vähetä. Mutta tässä lapussa on mulla paljon muitakin sanoja muisti. Muistissahan meillä on tietenkin se lyhytkestoinen muisti, joka, no just luin yhtä juttua, jossa lyhytkestoinen muisti alkoi sillä lailla, että mä nainen alkoi tekemään leipomaan, niin on hyvä leipoja aina, niin yhtäkkiä sitten huomasi, että hän ei enää niinku reseptien avulla voi leipoa. Että kun hänellä on se resepti siinä, niin hän ei muista ollenkaan. Ja kun hän lähtee hakemaan jotakin jauhoja, niin hän ei muista, mitä hän haki. Ja totta kai semmoista sattuu meille kaikille, että kävelee vessaan ja miettii, miksi mä oon täällä. Mitä minä olin täällä hakemassa. Mutta että hänelle sitä alkoi tapahtua niin useasti ja siihen vaikeutti, että se leipominen meni aivan älyttömän vaikeaksi. Ja se on se lyhytkestoinen muisti, mutta sitten on se pitkäkestoinen muisti, joka on tuolla meidän taustasta. Ja niitähän yleensä muistetaan pitkään, kaikkia vanhoja, varsinkin tapahtumia. Ihmiset on hirveän hyviä muistamaan yleensä tapahtumia ja sen takia muisteleminen on tärkeä asia ja hyvä asia. Mut sittenhän tähän liittyy juuri tuo muistiin painaminen. Ja silloin kun ainakin itsellä on sellainen kokemus, kun olet työssä esimerkiksi ollut hirveän kiireinen ja näet ihmisiä ja tapahtuu kaikkea, niin jollain tavalla keskittyminen on niin huono tavalla, ei keskity, niin silloin varsinkin alkaa unohtella ihmisten nimiä. Ja huomaa sillä lailla, että meillä suomalaisilla ei ole tapana käyttää etunimiä. Niin kuin jossakin etelän maillahan aina sanotaan, että Soille. Aina kun tervehditään, niin hei, Vaire. niin aina sanotaan tällä lailla ja sillä pidetään yllä sitä nimeä. Ja toiset opettelee sen nimeen. No itse opiskelin espanjaa, niin se meidän espanjankurssin opettaja on kova muistelemaan. Se muistaa meidän nimiä, se on siinä tuhansia opiskelijoita, se muistaa. Mutta en huomaa siitä hänen tavasta, että miten hän kun huomaa, että se on siellä, niin hän huomaa, että hän muistaa nimeä. Sitten hän muistaa, mistä on kotosi, mistä maasta. Ja minä olen kyllä huomannut, että tässä ainakin minulla itsellä on kyllä tosi huonoja tapoja. Että minä vain sanon, että no ei sitä kuulu, mitä sä sanoit. Siellä on niitä ihmisiä, että kyllä me teemme niitä ihmisiä. Niin joskus olen saanut kuulla, että niin, kyllä sinua kiinnosta. Eli tällainen niin tässä pelkästään tässä muistissakin on paljon enemmän kuin se, että meillä on joku muistilokero, mistä ottaa. Mieltä vain napata. Ei se niin mene. Siinä täytyy nähdä vaivaa monta kertaa muistella. Mutta ei siinä kaikki. Täällä on kuulkaa näitä muita sanoja, mitä tähän asiaan liittyy. Että mitä sitten tavallaan, jos muisti heikkenee, niin mikä muu voi heikentyä ja mitä ne alkaa näkyä. Voi mielikuvitus heikentyä. Kellä teillä on hyvä mielikuvitus? Minulla aina. Joo. Tuon teitä. Mitä? Mulla on. Onko hyvä? On. Että tulisi joku pikkuinen kirjoitelma tulisi hetkessä. Kyllä. Joo. Tai noin vaan ravettaisi. Joo. Eli mielikuvitus on ja tämähän tietysti kanssa tulee monta kertaa esille sillä, kun sanoin, että miettikääpä vähän mikä se voisi olla. Niin toiset sanoivat, että ei, mulla on niin huono mieli, että se on ikinä miettinytkään. Ja toisilla se alkaa surrata. Aivan hirveästi tulee niin koko ajan kaikkea. Ja sanotaan, että ihailin minun siskoa, jolloin MS-tauti. Ja haluan aika paljon tällä hetkellä siinä rajoitteita kaikenlaista. Se mielikuvitus on aivan älytön, kun se minun mielestäni on jo aika paljon tai hyvin paljon apua vaativana menee esimerkiksi maskuun kuntoutukseen. Niin se mielikuvitus, millä hän menee sen reitin ja miten hän järjestää joka paikkaan ne avustajat. Se on aivan käsittämätöntä. Ennen kuin on kotiportilta lähtenyt, sen pitää huolehtia, että
miten hän pääsee kotoon pois, kuka siellä on ja miten mennään lentokentälle.